tullut biojalostamolle sahalta syksyllä 2014, vähän ennen kuin jalostamoa käynnistettiin. Projektiinsinöörin tehtäviin kunnossapidossa kuuluu kunnossapidon pienten projektien hoito ja dokumentoinnin hallinta ja muihin isompiin investointiprojekteihin oman vastuualueen osalta osallistuminen. Merrakenna on sellaista laitos, mikä kestää ajossa koko ajan. Hyvin on viihtynyt Lappeenrannassa, on asunut koko ikäni ja jalostamo on ihan hyvä työpaikka. Biojalostamo työnantajana tarjoaa mielenkiintoisen työpaikan ja varsinkin teknisesti hyvinkin haastavan työympäristön. Joka päivä tulee jotain uutta opittavaa. Biojalostamolla on haastavia ja mielenkiintoisia töitä ja hyvät tulevaisuuden näkymät.